Aikojen alussa uskottiin, että kärpäset ovat enemmän kuin kärpäsiä. Pörrääviä henkiolentoja, joiden kannan häviäminen aiheuttaisi heidän jumalansa ylösnousemuksen. Tarun mukaan jättiläiskärpänen Henrik tulisi korjaamaan kaikki kuolleet toverinsa maan päältä. Terve! Hää? Luulen, ettei kärpäset osaa puhua suomea. En olekaan mikään ihan tavallinen kärpänen. Olen kärpästen jumala Henrik. Mitä haluat, Henrik? Haluan kaikki kuolleet kärpäset. En sinua. Et siis tapa minua? En. Yeah.